Hallitus päätti jatkaa itärajan sulkua huhtikuun puoliväliin saakka. Miten hallitus on varautunut siihen, jos Venäjän hybridioperaatio tästä huolimatta jatkuu? Verkkouutisten asiakysymysvideohaastattelussa sisäministeri Mari Rantanen. Verkkouutisten tietojen mukaan ministeriönne alainen rajavartio on esittänyt, että itärajan valvonnassa voitaisiin hyödyntää myös reserviläisiä osana kertausharjoituksia. Tämä edellyttäisi tietysti asevelvollisuuslain muuttamista. Miten suhtaudutte tähän asiaan? No, lähtökohtaisesti suhtaudun positiivisesti sellaisiin esityksiin, joissa nimenomaan pyritään saamaan mahdollisimman paljon henkilöstöä tarvittaessa turvaamaan meidän rajaa. Et siinä mielessä kaikki esitykset, jotka, jotka tähän liittyy ja jotka tätä tavoitetta edistää, niin on tietysti hyvinkin tervetulleet. Tarkoittaako tämä käytännössä sitä, että tämä on etenemässä? No näin voisi ajatella, että tässä tilanteessa ylipäätänsä me katsotaan lainsäädäntöä. Et se varmasti on sitten kaikilta osin ajantasane ja, ja myöskin tehokas. tehokas meidän mahdollisiin tarpeisiin. Julkisuudessa on puhuttu paljon tästä niin sanotusta pushback-menettelystä, joka tarkoittaa sitä, että ihminen käännytetään rajalla tutkimatta hänen mahdollista turvapaikkahakemustaan. Onko tämä tulkinta tästä pushbackista se, minkä myös itse ministerinä jaatte? Niin, tätä kyseistä termiä on käytetty aika monenlaisien toimien kuvailemiseksi, mutta meidän tehtävä on täällä huolehtia siitä, että Suomen rajat pysyvät koskemattomana, Suomen suvereniteetti säilyy ja huomioitava myöskin se, että meidän on tässä yhteydessä pidettävä huolta niin omasta rajasta, mutta joka on samaan aikaan myös EUn ulkoraja ja myöskin NATO-raja, joten kaikki, kaikkinainen toiminta, jossa huolehditaan siitä, että Suomen itsemääräämisoikeus ja kansallinen turvallisuus säilyy, niin, mm -hmm. niin on syytä arvioida. Kyllä, kyllä. Mutta jos lähtee tästä määritelmästä, niin sanoinko sen oikein? Onko se tulkinta, miten te ministeriössä näette tämän, mitä pushbackilla tarkoitetaan? Niin, en tiedä, onko sillä merkitystä, <laughs> mitä pushbackilla missäkin tilanteessa tarkoitetaan. Sitä termiä on käytetty monenlaisien toimien kuvailemiseksi, mutta, mutta se, mitä ministeriössä nähdään, on se, että meidän tulee kaikissa olosuhteissa pystyä huolehtimaan siitä, että meidän kansallinen turvallisuus säilyy. Onko tämä sellainen keino, jota hallitus on valmis harkitsemaan tai tarvittaessa soveltamaan, jos tilanne itärajalla menee tiukaksi? No se riippuu sitä, mitä kullonkin pushbackilla tarkoitetaan, mutta on tietysti selvää, että Suomen täytyy arvioida kaikki sellaiset keinot, joilla voidaan varmistaa se, että, että, niin Suomen oma raja kuin EUn ja Naton raja tulee turvatuksi kaikissa tilanteissa, mitä ikinä sitten rajoillemme tuleekaan. No viime viikolla hallitus lähetti lausuntokierrokselle tämän rajamenettelylain ja te olette ministeriössä sanonut avoimesti, että se ei ole ratkaisu tähän itärajan tilanteeseen. Miksi ei ole? No rajamenettelyn käyttöedellytykset on sellaisia, että itse asiassa, kuten tuosta hallituksen esityksestäkin voi nähdä, että on arvioitu, että nyt tulleista olisi noin sata voitu ehkä ohjata tähän rajamenettelyyn, joka sinänsä heidän kohdallansa olisi voinut olla ihan, ihan hyvä. Mutta se kertoo vain siitä, että se ei ole se menetelmä, millä tällä hetkellä voidaan operoida niin, että voitaisiin tehokkaasti ohjata kaikki sinne rajamenettelyn piiriin. Toki tähän on tulossa muutoksia tulevan EU-maahanmuuttolainsäädännön uudistamisen, eli tämän maahanmuuttopaktin osalta, jossa nimenomaan tällaisessa tilanteessa kaikki rajanylittäjät voidaan, voidaan sitten ohjata rajamenettelyyn. Niin, ja tällä ja pähkinänkuoressa tarkoitetaan sitä, että, että, näitä turvapaikkahakemuksia voitaisiin käsitellä ehkä nopeutetummin siinä niin kuin Suomen puolella rajaa ja myös sitten nämä turvapaikanhakijat olivat, olisivat niin tietyllä alueella saisivat vain liikkua, että se olisi niin kuin valvotumpaa tai näin. Että. Kyllä, tämä, on, tämä, termi on lähtökohtaisesti hiukan harhaa johtava, tämä rajamenettelytermi, kun se ikään kuin antaa ymmärtää, että siinä rajan pinnassa nopeasti asia asia hoidetaan ja, ja, se on sillä selvä. Mutta näinhän ei tosiasiassa ole. Tässä on kysymys pikemminkin siitä, että, että näitä turvapaikkahakemusten määräaikoja esimerkiksi voidaan, niin kuin tässäkin neljässä viikossa on tarkoitus ratkaista, mutta jos neljään viikkoon ei pystytä ratkaisemaan, niin silloin henkilö siirtyy, siirtyy niin kutsutusti normaalin turvapaikkamenettelyn piiriin, jotenka tältä osin niin niin kysymys on siis ulkomaalaislainsäädännön muutoksesta, jolla voidaan tätä nykyistä direktiiviä ottaa käyttöön, mutta kuten todettua, niin tässä, tässä tilanteessa se ei varmaankaan ole se meidän hopealuotimme, mutta on tietysti hyvä ottaa se nyt, nyt toki tänne meidän työkalupakkiin, jossa sitä voidaan käyttää käytännössä aina, kun, kun tulee sellainen henkilö, jolla todennäköistä, to, todennäköisesti ei saa turvapaikkaa, niin silloin sinne ohjautuu kyllä tähän menettelyyn. Mennään vielä lyhyesti toiseen aiheeseen. Suojelupoliisin päällikön nimitys on tiettävästi lähellä loppusuoraa, milloin tämä on odotettavissa? No, suojelupoliisin päällikön nimitysasiat ja tämä prosessi on vielä sisäministeriössä kesken ja, ja kun se on äh, siinä vaiheessa, että on päätöksenteon vaihe, niin siitä kyllä varmasti sitten tiedotetaan. Onko kyse lähiviikoista vai? kyllä pikemminkin lähiviikoista kuin, kuin, kuukausista. No julkisuudessa vahvana nimenä on pidetty valtiosihteerjänne Juha Martteliusta. Aiotteko esittää virkaan häntä? Niin, kuten totesin, niin prosessi on, on vielä kesken ja, ja, kun tiedotettavaa on, niin, niin ministeriöstä varmasti tiedotetaan siinä kohtaa. Mutta lähiviikkoina odotettavissa jotain mm. tietoja. No mennään lopuksi vielä tähän ministerin työhön. Olet ensimmäistä kertaa ministerinä ja sisäministerin pesti on aika vaikea näinä aikoina. Miten tämä on koetellut omaa jaksamistanne ja mikä tässä on kenties yllättänyt eniten? No sidänsä minulla ei ollut alun perinkään minkäännäköisiä Ruussia kuvia ministerin tehtävästä tai, tai ajatusta, etteikö työtä olisi paljon, mutta, mutta kyllä luonnollisesti se tämä meidän hallinnon alan sekä hienous että sitten rankkuus tulee toki siitä, että tässä on paljon, paljon asioita. Jos ajatellaan, että koko maahanmuuttopuoli ja, ja sitten on poliisia ja rajaa ja pelastustoimeen, niin siellä on aika paljon kaikenlaista, kaikenlaista pähkittävää. Ja, ja, paljon tehtävää. Ja on kyllä sanottava sekin, että meidän hallitusohjelma on aika tuhti paketti tänne sisäministeriön hallinnon alalle. Kaikki tuiki tarpeellisia äh, esimerkiksi lainsäädäntömuutoksia, joita meillä on. Et siinä mielessä kyllä. Ehkä se voisi sanoa, että perhe on ollut ihmeissään vähän, kun ei, ei, äitiä ja vaimoa kotona näy, mutta, mutta koitetaan sitten aina löytää kuitenkin viikosta sitäkin aikaa. Aikaa palautua ja, ja olla siellä myöskin läsnä ja saatavilla. Miten yhteistyönne on sujunut sisäministeriön kansliapäällikön Kirsi Pimiän kanssa? Hän on taustaltaan vihreä ja eks-ministeri Maria Ohisalo nimitti hänet tehtävään. Meillä täällä ministeriössä tehdään ammattitaitoisesti töitä ja, ja siltä osin niin yhteistyö sujuu kaikkien kanssa. Sojuvasti. Ei ole tullut isoja yhteentörmäyksiä, vaikka tässä on aika kovia päätöksiä jouduttu tekemään näinä aikoina. Ei täällä ole mitään yhteentörmäyksiä. Sen sijaan sen voin todeta, että, että on, on varmasti myöskin ministeriössä paljon oltiin jouduttu katsomaan, koska me menemme kyllä tällä hallitusohjelmalla hiukan toisenlaiseen näkökulmaan monissa asioissa, mutta mielestäni kaikki työt. Ja, ja henkilösuhteet on pysyneet hyvin asiallisella tasolla ja, ja asiat etenevät täällä hyvin. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitoksia.